Noin, nyt tässä seuraavaksi voisi näitä ympäristöjä vähän näytellä, kun niitä en ole vielä keskityin siinä questin siinä aluksi, niin välivideoita tässä, tai tämmösiä pelin sisäisiä välivideoita tässä ei hirveästi oikein ollut vielä. Tässä oli yksi, että voi koko ajan toistaa. Aika jännä. Tässä niinku harjoitellaan kungfu-juttuja. Wah! Tulee vähän jedi, se leffa mieleen tästä ne. Harjoitellaan kiveä lyöntiä. Taas se heittämät seinä. Tuossa hoidetaan meloonia. Meloonin liiskaksi yhdellä iskulla. Tämä testi on joku tasapainojuttu. Emme horju, vaikka kuinka tönitään. Hieno. Ai! Noin. Semmonen. Oli sehän jännä jo. Tiedän miksi ton voi toistaa koko ajan huvia urheilun vuoksi. Kartalla on molemme täällä. Elikkä tämä alue on auki ja tämä alue. Varmaan tontakin toistanut jo moneen otteeseen. Siis näitä muita karttoja näkee, mutta niihin ei pääse vielä. Joku puhui tällä laulalla musiikki, mä oon joku Insta. En tiedä. Niin, tässä betässä ei oikein musiikkia vähän missään. Laitan vaikka pausselle ja laitan takaisin tästä, kun näkee tää maisemia. Vai näyttää maisemia tässä. Siinä menee jotain kodon näköisiä olentoja. Nämä eivät ole aggressiivisia neutraaleja, kun on keltaisella. Tää on niinku Kiinan muuri kai olevina. Näkee niinku tässä menee tämmönen ja jatkuu ja jatkuu. Varmaan niinku olevina Kiinan muuri. Täällä on tää Nessing Ferry Safari, kaikki varmaan tän Nessing tyypin tietää nää niinku joka. Pakoon. Mulla on tämmönen. Droidin etuksi. No niin, Kiinan muuri taitaa olla. Tässä näkyy farmeja. Bandit harrastelevat juomista ja maatiloja. Tämä on tästä kiinalaista ympäristöä. Tää on tämmönen rehevä alue. Täällä on farmareita paljon jo. Mä en tonne Nessing Ferry telttaa nyt, mä saan sen pieni leiri, se ei oo niin iso kuin siinä katassa. Se on semmonen pieni yksi teltta ja kaksi NPC:tä ja, tai kolme. Niitä kuomaama pallo, eikä tiedä mikä se sitten on. Ja tässä ei toimi nää kaikki lentomestarit. Tää huomaat, se kysyy vaan, minä haluat kyytiä. Arkkitehtuuri on täällä tämmöistä. Siinä on questinanteet, mä oon tehnyt niitä jonkin verran. Tässä näkyy tämmönen iso rakennus, se on joku Storm Shot Bree, mä en saas lausua tätä. Joku panima olevina. Koska nää laittaa olutta nää pandat. Kiinalaista kulttuuria, täällä on niinku hedelmällisiä peltoja. Täällä on lentopaikka. Joku, ei täällä sille kyliä, enkä tiedä, kun on tässä kaupunkeja, kun tämmösi uusia. Täällä on niinku paljon peltoja ja... Mä voisin sen paikan näyttää. Mä otan paussille, että tässä kestää muuten liikkuu. Siinä ei kovin monta sekuntia mennyt, kumminkin tää on tää peltoalue. Täällä on tämmösiä jänisvihuja, josta nää eivät tykkää niitä vastaan. No, niissä on joku kuesti varmaan. Sitten on täällä kaninkoloja jossain. Minä en tietenkään löydä niitä, et muistaakseni täällä jossain oli. Varikseen pelättiin on siinä. Joskin tulee näin Westfallin. Varikseen pelättiin tähän mieleen.
tuossa tommosia kanejan taistellaan yhtä vastaan. Heittää jotain hedelmiä iskaan. You know, take the carrot, ne sanoo. Välillä nää on vissiin vähän samantapaisia kuin se Elvin Forestin alussa oli. En nyt muista mikä nimisiä, jotain myyriä sielläkin oli. Nää vähän samantapaisia syöpäläisiä. Voisi sillä tavalla niitä kutsua. Nää on tämmösiä peltoja paljon. Jossa se kanikolo oli täällä. Siellä oli jotain jättimäisiä porkkanoita. Ihmiset rutsia. Tää on Lods kukkakeräilijöitä. Tossa on ihan sama. Tiedänkö tuo joku semmonen. Vois näyttää vielä se maatila vaikka täältä. Se on ihan jännä kanssa. Okei. Okay. Tässä on tää flight patin lentopolun tämmönen ihme leijän. Millä nää menis ja meni toinen pelaaja. Sä näkee, että on tämmöstä vihreää rehevöittävää aluetta, mikä tuohon toi oli. No joku ihme. Eliitti siellä keskellä. Ihan hienoa maisema, tämmöstä rehevöittävää, mitä se tuolla on jotain. Noita olentoja. Tossa on possufarmi. Sielläkin ne oli kuosta ja aikaisemmin. No tässä ilmassakin näkee hienosti ne. Thunderflute. Tossa noita tää rehuja. Sitä piti näyttää. Näkemään siellä. Kukaan ei voi lentää täällä vielä, kun 87 tämä käppi tällä hetkellä. Käraja. Tässä tulee vielä varmaan paljon muutoksia. Missä se? Ah, meni väärään suuntaan. Okei, täällä jossain se oli. Okei, mä en tiedä missä vaan. Täältä on lampaita. Ah, täällä. Täällä on possufarmi. Vaaleanpunaisia possoja. Joku puhui, että itseään vaaleanpunaisia elefantteja. Se ehkä sekoitti vaaleanpunaisiin possuihin. Se kaveri. Onks näitä turpitseina ja tai mitään liian. Kodon hyökkää tänne. Possufarmi. Tääkin antaa kuosta ja mä oon tehnyt ne jo. Tuli joku ihme sarvikuone tänne. Tiiä. Joku tekee tän kuostia varmaan. Venäjäläinen hakeja. Muutenkin luulee kysymysmerkeistä. Meidän voisin näyttää seuraavaa aluetta. Nyt saavumme Jaden Forestin ilmatilaan. Tässäkin voi näyttää näitä maisemia. Tää on tämmöstä metsämäistä paikkaa sitten enemmän, mutta trooppista tääkin alue on Jaden Forest. Se on varmaan vähän kaikki tämän Pandaren alueet ovat tämmösiä vähän trooppisia, että täällä on tämmöset karua aluetta vähemmän varma. Sitten täälläkin vähän näyttää ja näkee paremmin näitä maisemia. Nyt me ollaan tommosia luostaria menossa, mä vaan näyttelen sitä paikkaa, sekin on ihan hieno näköinen. Kovin on vähän japanilaisia arkkitehtoreita. Rakennustyylejä täällä, tää on kuin ihme PvP-alue. Porukka vaan taistelee tuolla jostain syystä. Nää on vähän tämmösiä kylämäisiä, mutta ei tule mitään semmosia NPC-palveluhahmoja hirveesti jo. Mitäköhän täällä? Nää on jotain kukkia. Ihan hieno näkös, mä en tiedä onks me siellä ollutkaan vielä. Kovin on vihreä tää alue, niinku tossakin lukee Greenstone. Vihreän kylän. Kyllä. Okei, mä en oo ihan joka alueella täällä ollut, kun musta tää luostari on yksi nähtävyys täällä. Chuntian monasteri. Täällä on näitä
pandoja harjoittelemassa kunfu-taitoja. Tästä paikasta mä oon tehnytkin kuasti tai joku mokuruissi. Sitä mä en tiedä mitään, missä semmonen on. Tällähän ympäristöä. Täälläkään niin hirveesti mitään erikoista tämmösiä tyhjiä taloja. Siinä on tämmösiä harjoittelutyyppejä. Tässä on pieni torialue. Täällä on muutama MPC. Tää myy olutta, näin tämmösiä tavallisia, mitä peruslovissakin on. Tää myy herpejä, ja sitten noit vialeja. Oh, tuli portti eteen. Tää. Hän kysyy taas jotain teen questeja, en tiiä. Porukka vai koko ajan tää Jadevitsiä kysyy. Siellä Spitfireja, niinku tää juu. Mä en saanut sitäkään tehtyä, kun porukka vaan nimiäilee niitä. Täällä on harjoitusalue, täällä piti tämmösiä säkkejä vastaan iskeä. Täällä on toinenkin tämmönen pittimäinen paikka. Ihan varma missä se täällä oli. Tää paussille. Aha, se olikin suoraan minun edessäni. Tämmönen. Kunnon munkki luostari. Tämä on sitten mestari. Mestari Chun Tian Instructor. Opettaja. Ja siinä tämä alue sitten olikin. Okei, vois vieläkin näyttää jotain paikkoja. Okei, nyt me ollaan tämmöisessä ihme kalakylässä. Tämmöisiä kalaolentoja täällä. Pierofi. Eikä Helmi. Jäkin kylä. Eikä josta ei ole lopuista varmaan keksitty paikka. Täällä on siis tinni täällä. Tässä on paikan, jos mä nyt sen löydän. Olisiko se täällä? Tässä on miten sotajoukko. Tää on tämmöstä vetistä aluetta. Tää on vetten kanssa. Tässä sen itte inni. Tämmönen joku kala kanssa. Pelat tykkää porealtaa, sitä näkee porukka vaan. Harrastaa täällä jotain omaa kivaa. Innihan tämä on. Tää ei aina muuta kuin kiveä vaan tän Hearthstonen. Tämmönen jännä kala kyllä. Täällä on kylän johtoja. Tässä on näitä liittoutumien sotamiehiä. Tai mitä nyt ovatkaan. Tässä näkee täällä johtaja. Kylän vanha tietäjä. Okei, sitä voisi näyttää vielä tämän paikan. Tää niinku allut aloittaa liittoutuma aloittaa sieltä. Täällä ei toiminut. Tässä ei toimi kaikki ne lentomestarit. Okei. Ja nyt saavumme tänne liittoutuman tukikohtaan. Tai tämmöiseen kylän. Tässä tämmönen apenahyökkäys jo paikka oli tulossa kun aloitimme, mutta sitten myöhemmin tästäkin tuli rauhallinen paikka, kun saamutimme liekit ja taistelimme joukkoon. Tämä on niinku liittoutuman leiri, joka näkee lipuista. Vähän niinku samalla tavalla joka lisäosassa, se on teleportti myrskytuuleen takaisin. Tässä ei ole laivoja, vaikka laituri löytyykin. Work. Tämmönen perinteinen. Tulee varmaan vähän katosta vielä ja mulla ei mene tavaramyyntiä. Mulla on näitäkin ihan kivasti. Nähän myyjään sairaan hyvin. Kerran sain jotain 1400 siitä, mutta se tulee vissiin vaan kun Dark Moon kausi on auki, koska se liittyy siihen. Musiikkia ehkä halusitte kuulla siellä. Tässä on yksi sellainen inni, missä kuuluu musiikkia.